Isi on meillä ratissa. Moi. Moi. Ja sitten mennään vähän tonne päin. Niin. Laitetaan tää viehe sinne. Nyt sä voit tiputtaa sen sinne meidän perään, niin uistellaan siitä. Niin. Nyt ota se vapa kiinni. Tällä siis Nemo ui. Siis kalastaa ja se ui sen kanssa. Tällä Ai tolla. isi. Minkä mä otan? Nyt tiputa sen Kalastaa. sinne. Ota se virvelisuus sinne. Joo. Joo. Sitten heität sen tonne perään. Kun se lähtee soutaan, niin pidetään sitä siellä perässä vaan. Eli heitämä sen tonne vaan nyt. Joo. Oota. Nemo tekee jotain. Mikä se? Oota. Tätä pitää. Ratto sun. Noin. Ja sitten istu. Siellä se oli.